Joo, me tultiin tänään Apulandiaan kahville. Me tultiin katsoa, että täällä on limuradio. Me vähän kuultiin tämmöistä juttua ja huhua. Mä veikkaan, että meidän ei auta, kun lähtee sisälle. Ja jos jengi ihmettelee, että mikä homman nimi, miksi Rusanne näyttää täältä, niin ei ole mitään hätää. Mä katsoin vielä vaan NR, ei muuta. Mennä sisään. Nyt mä oon jo näin lähellä sisään menemistä. Mä oon nyt just sisällä, katsotaan. Open the door. Oh no, kattokaa kuka mua on heti täällä vastassa. Sitten lähdetään katsoa sisällä, mitä muuta täältä löytyy. Huomenta päivä. Täällä on ihan... Joo, tässä sitten ylhäällä näette roikkuu mun ja Sannan nämä festaripassit. Että... Me ollaan Villen kanssa nyt vähän pattitilanteessa, kun meidän pitäisi päästä tonne. Mut mä en tiedä, miten ihmeessä se tulee ikinä tapahtumaan. In case of emergency, break the glass. Limuradio. Me päästiin sisälle, me todella päästiin, me tehtiin. Mä en yhtään tiedä, että uskaltaanko täällä puhua miten paljon, jos me ollaankin jossain suorassa lähetyksessä, että miten äänet kuuluu. Mut täältä se näyttää näin läheltä. Okei. Itsikö yhtään tii. No, silloin kun luurit päässä, niin ottaa mennä vaan. No niin, itse hyvä. Vaista vaan. Täällä on hyvän tuntunen tunnelma. Mä oon tässä aika holleella suoraa radiolähetystä. Limun radio painaa tässä aika pullilla. Moikka, terve. Kuka sä oot, hei? Järveläisen Jarkko, Limun radion markkinointipäällikkö. Alright, mikä juttu, mitä te teette? Mä tehdään kansainvälistä World College Radio TV. Joo. Apulandiasta tällä hetkellä livenä. Mistä ajatus lähti? Miksi te teitte? Siis World College Radio Day on pyörinyt 5 vuotta ja me ollaan oltu vissiin 3 vuotta mukana. Ja nyt sitten otettiin Apulantaa yhteen, mutta haluttaisiin tehdä yhteistyötä, onnistusta. Ja jätkät lähti mukaan ja tosi siisti on ollut. Limuradion suomalaisessa lähetyksessä. Tähän väliin sitten pari uutista. Lähellä sydäntäkonsertti 2017 on 25. tammikuuta Lahden messissä. Jos mä oikein nyt ymmärsin, niin täällä lähtee juontajat vaihtoon. Totta kai, kato nyt totalla. Totta kai täältä lähtee juontajat parempi vaihtoon. Ai kuuntelet. Kuinka monessa maassa Limuradio kuuluu tällä hetkellä? Itse asiassa vaikea sanoa, koska kansainvälinen netin yli kun menee noi lähetykset, niin voi pyöriä monessakin, mutta 20 maassa pyörii tällä hetkellä noi World College Radio Day -lähetykset. Ainakin sen verran. Se oli siinä. Mietteet. Mieli on hyvä. Joo, ihan hauska paikka. Yes. Hauska paikka toi Apulandia. Mäkään en ole koskaan käynyt siellä. Hauskaa, miten paljon noin kundit on niin kuin säilyttänyt tota kamaa ton uran niin kuin varrelta. Vakuuttavaa. Kyllä ne on aika kovia sälleen. Ja sit hauskaa oli käydä tässä Limuradio-lähetyksessä pyörähtää. Live-radio-lähetyksessä. Ihan ensimmäistä kertaa sekin. Hauskaa.